sen videon, ei saatana. Vittu mikä jätkä. Ei saatana. Vittu mikä jätkä. Ei saa niin. Varmaan. Vittu. Et oo tosissaan. Vittu tuolla lapsia äiti. Ei saatana. Ei vittu pidä pokka. Vittu mä kusin mun ES-rahat. Kauas on itsekin. Kerkee 2 tuntia kuvaa. Haluatkaa vielä 2 tuntia. Onko se 3 tuntia? Olisiko mullekin ES? Osta. Onko? Ai ostat? Hyvä. Laittuiko se tuon teillä päälle? Ei. Tuolla kulmalla laitettu. Millä? Tuolla kulmalla. joo. Kyllä se vittu topella painaa, se ei mahtuu. Polkiko se niiltä tänne? Häh? Polkiko se niiltä teille? Joo. No en mä tiedä polkkaa. Eikö se niin vähän täytyy? Se keikkasi hyvin pyöräksi. Tiesikö niitä äidit, se tulee sittari vittu röylipukun päälle? Ei. Me ollaan varmaan kuullut. Ei ois päästä. Ei mitään halua. Mikä reaktio? Vähän mikä reaktio varmaan tulee. Kato, sillä repee. Mene tonne, se repee. Hei, meillä me tonne. Vasen. Sinne vasen. Se repee. Vittu mikä jättä. Niin mulle yksi ees. Kiitos.